Hejsan, jag heter Fjell-Ove Westerbacka från Närpes. Jag är en tomatodlare. Jag till kaikille, jotka nukuit pakkoruotsin tunnilla, niin olen tomaatin viljelijä Närpiöstä. Ja olen turistina täällä Imatralla ja tulin katsomaan Imatran nähtävyyksiä. No, ensimmäisenä menin City Marketiin katsomaan ja siellä tomaattihyllyä. Se on hyvässä kunnossa. Sitten menin Prismaan katsomaan tomaattihyllyä ja sekin on hyvässä kunnossa. Ja sitten ajattelin, että lähden kotiin, kun tärkeimmät on nähty. Mutta minulle sanottiin, että täällä on hienoja nähtävyyksiä ja nyt minä lähden katsomaan niitä. Tarvitteko työ siivousapua? En mie silleen, että mie, kun minulla on se diagnoosi. Just kun täällä on niin huonoa täällä Imatralla, kun nuo ei palaa yöllä nuo lamput joka kylässä. Että tuota, pitäis pallaa, kun mie lähe Martan luokse Ampeiselle ja Fortunaa pelaamaan. Niin ei näin ei männä. Ja sit hiekotettaa niin leviästi, että kelkajalas lyöp tulta. Ja pimiäs rinnakkain kuletaan. Että sen kun tuulipuvut kahajaap ja linttaa astetut roksit paukkuu. Hei, minun ei varmaan tarvi esittäytyä. Minä sanon vaan yhden sanoa, vesisänky. Sitten minä sanon toisen sanoa, remmikengät. Sitten minä sanon kolmas, no ei minun miestäkään tarvi esittää. Me ollaan tunnettu. Hei. Minä olen Litrahulin Lipiäinen Lippis. Olen Häppösen hyvä kaveri ja se on minun hyvä kaveri. Oltiin Sielimäen Sivalle, mentiin ostamaan Karjalaa. Ei saa mainostaa, mainostan kuitenkin pari kaljapulloa. Ja sitten Häppönen hyppäsi siihen, lähetti, minä hyppäsin kyytiin. Ja sitten ne kaljapullot meni siihen pinnojen väliin ja siinä meni molempien kaalitrikki. Harmitti.